Onko teidän taloyhtiössä aina sama ongelma? Kuka leikkaa nurmikon, milloin ja miten usein? Miltä kuulostaa säännöllinen nurmikonleikkuun palvelu kiinteeseen kuukausihintaan alkaen jopa 125 € kuussa? Meiltä taloyhtiön asukkaat saa myös alennettuun hintaan muutkin pihatyöt, esimerkiksi kukkien istutukset tai kitkentätyöt. Meidän monipuolisen ammattikaluston ansiosta meiltä onnistuu niin laajempien kuin pienempien ja ahtaampienkin pihojen leikkuutyöt. Meidän hoitosopimuspalvelu kestää aina toukokuusta lokakuuhun ja yleisin leikkuuväli on noin joka toinen viikko. Ja varsinkin taloyhtiöillä on yleistä, että sisällytetään nurmikonleikkuuseen trimmaustyöt. Trimmereillä me siistetään yleensä nurmikon reuna-alueet ja semmoista, mitä näillä ruohonleikkureilla ei saa otettua. Tällä hetkellä me tehdään nurmikonleikkuun hoitosopimuksia Tuusulan, Keravan, Järvenpään ja Vantaan alueille. Me tehdään nyt ilmaisia kartoituskäyntejä, eli nähdään pihalla